No niin, iloiset huhtikuun lopun terveiset täältä Boulevardilta työhuoneestani, jonka seinää on huomattavan monta vuotta jo koristanut tuo maailmankartta, jota olen myös katsellut aika lailla. Sehän kertoo siitä, kuinka maailma on suuri ja pistää mittasuhteet kohdalleen, mutta myös antaa semmoisen mukavan mahdollisuuden mentaalisiin pikkuretkiin, kun katselee kaikenlaisia maailman yksityiskohtia, muun muassa kirkkovuotta. Tuollahan on siis taustalla paitsi pääsiäis- ja joulusaaret myös Helatorstai-saari, joka on aika lailla tuossa. Nyt on kuitenkin, ystävät, niin, että tämä vähän vaatimattomampi kartta on ollut se kartta, jota tässä keväällä on aivan erityisesti katsottu. Siellä on 33 hiippakunnan seurakuntaa, joista joka kolmannessa olemme jo päässeet käymään. Ja täytyy sanoa, että on ollut upeaa huomata, kuinka hienoa työtä meidän hiippakunnan seurakunnissa tehdään. Seurakunnat on hyvin, hyvin erilaisia. Jossain on työntekijöitä sen verran, että mahdutaan keittiön pöydän ääreen, ja joissain tarvitaan iso seurakuntasali, että kaikki työntekijätkään mahtuu paikalle. Ilot ja surut ovat kuitenkin aika lailla samanlaisia. Haasteet ja toisaalta ne onnistumiset ovat aika lailla yhteisiä. Nyt kun palaamme kuitenkin tuohon Helatorstaihin, eli tuonne, niin tekee mieli muistuttaa, että 10.5. Helatorstaina kello 10 Helsingin tuomiokirkossa vihitään 6 uutta pappia eri puolille tätä hiippakuntaa. Ja olisipa mukava, jos sinä olisit siellä mukana rukoilemassa, ja jos et pääse, niin laita kädet ristiin kotona. Nyt ei muuta kuin valoa, voimia ja varjelusta loppukevääseen.